No niin, Outube. Mitä kaikkea roskaa oot tälle päivälle tuonut? Juu. Tätä kromilla ei voi ajaa S2 täällä. Lentomopo! Hyndai! Tänään olisi sitten arvostelussa tämmönen Metsälerin kumi. Nää on kyllä ihan Kattokaa minkälainen pala tästä on lähtenyt. Täällä on niinku pintaa on muuten niinku ihan... Sitten on tämmönen palanen ja tuolla näkyy vaijeri. En mä tiedä, ei se ennen tehnyt näin, mutta nyt se pysyy. Tää on hienoa, Niin mitä sulla on motivaatio nyt? Me laitettiin tää Juhis Racingin tarra, että mulla on motivaatio vetää tää palle. Saadaan pois. Mitä sille kävi? Vedikö sä ympäri? En mä ympäri vetänyt. Vedikö sä Ei ku kivi! Kivi! All this designer, Gucci and Prada, spending a lot on. Missä apikka? Tallilla. Missä apikka? Tallilla. Miksi? Ei sillä kehtaa ajaa, kun se on niin hieno pyörä. Muista sitten, keuli ympäri, tässä on muovi. Jos jollain ei kehtaa ajaa, niin tuolla laitoksella tuolla. Se on liian iso sulle, älä mee. Se on vähän liian iso pyöräne ehkä sulle, niin ehkä ei kannata tätä. Iso pyörä. Onhan se aika iso. Korkea, sulla on jalat maahan. Yltäähä. Silmukki väärä. Mitä? Se ei oo laittamassa kulmassa. Ui vittu. Tommonen rikki. Ui. Hei, oot sä vielä kaatunut kertaakaan? En vielä. Jos tänään kaatuu. Mä istun tän hyvän mopon kyydissä. Niin. Mopo! Mopo. Mopo! Paljon ne huiput oli tässä? Eikö se ollut joku 5-2? Niin alamäkeä. Ei! Loivaan alamäkeen. Huutaa vaan! Huutaa vaan! Älä sammuta! Ei, älä sammuta nesteet pitää. Anna nesteet kierjä. Se on semmonen homma, että se on vaihdettava nyt!